Tämänkertaisessa tietoiskussa jaetaan perukevinkkejä. Haukea kalastaessa kannattaa käyttää puruperuketta vieheen ja siiman välissä, mutta myös ahvenen kalastuksessa haukitärppi saattaa olla mahdollinen. Minkälaisia perukevaihtoehtoja kalastajalle on tarjolla? No, nykyään on hyvin saatavilla erilaisia perukemateriaaleja. Ne voi jakaa karkeasti 3 erilaiseen tyyppiin. On ensinnäkin metalliperukkeet, esimerkiksi teräs- ja titaanivaijerit. Toisena ryhmänä on useammasta kuin yhdestä materiaalista koostuvat hybridiperukkeet, joissa on usein ytimenä dyneemaa tai muuta kuitua. Päällä on metallipunosta tai jotain muuta vastaavaa suojana. Ne on usein melko notkeita ja osaan voi sitoa solmujakin. Kolmantena on fluorokarbon perukemateriaalit, jotka muistuttaa perinteistä läpinäkyvää monofiilisiimaa. Ne on kuitenkin materiaalina merkittävästi kovempaa. Kaikilla näillä perukemateriaaleilla on omat hyvät ja huonot puolensa kalastuksessa. No millaiset perukkeet hauen kalastukseen kannattaa sitten valita? No, varmin valinta on metalliperuke. Se ei mene oikeastaan koskaan hauen hampaissa poikki, ellei sitten käytä jotain tosi ohutta materiaalia tai sitten jos se on mennyt huonoksi se peruke. Joskus kuitenkin, jos joudutaan uittamaan hitaasti viehettä, niin silloin sitten vaaditaan hitaammin uppoavaa perukemateriaalia. Silloin joudutaan kuitenkin tinkimään hieman materiaalin kestävyydestä ja valinta osuu joko hybridimateriaaliin tai fluorokarboniin. Fluoron selkeänä etuna on sen näkymättömyys vedessä. Fluoron on kuitenkin oltava halkasijaltaan riittävän paksua millin luokkaa, että katkot jäävät harvinaisiksi poikkeuksiksi. Mutta hauelle siis mielellään metalliperuke, ellei erityisestä syystä ole tarvetta käyttää jotain muuta. Entä millainen sitten on hyvä perukevalinta, jos ollaan ahvenkalassa? No, ahvenen kalastuksessa perukevalinta on vähän vaikeampi. Se on oikeastaan aina jonkinlainen kompromissi perukkeen pyytävyyden ja sitten taas haukivaaran asteen välillä. Valintaan vaikuttaa myös vieheen koko ja ahventen sen hetkinen syöntihalukkuus. Kun kalastaan alueella, missä haukia tulee ahventen ohessa vain satunnaisesti ja käytössä on melko pienet ahvevieheet, on fluorokarbonista tehty peruke paksuudessa 0,45–0,5 milliä, ihan hyvä valinta. Se kestää noin 9 pienehköä sattumahaukea 10, eli melkein jokaisen. Jos taas liikutaan todella haukirikkailla vesillä, jolloin ahvevieheisiinkin tulevista tärpeistä puolet voi olla haukien tekosia, tai kalsetaan isoilla ahvevieheillä, jolloin hauet ovat suurempia, on ohut titaani- tai teräsperuke hyvä ratkaisu. No mitkä on semmoisia yleisimpiä virheitä perukkeen valinnassa? No ehkä klassisin moka on se, että käytetään lyhyttä mutkalle vääntynyttä ruosteista haukiperuketta ahvenviehen edessä. Se tosi tehokkaasti tappaa ahvenviehen uinnin ja kyllä niin kuin sillä olemuksellaankin jo karkottaa ahvenet kauemmaksi. Tällainen vähän uudemman sukupolven moka on se, että käytetään liian ohutta fluoroa. Hauen kalastuksessa, varsinkin jos kalastetaan isoa haukea, alle millinen fluoro ei riitä. Ja toisaalta jos kalastetaan ahventa ja on vähänkin haukivaaraa, niin 0,2–0,3 millin fluoro, niin se ei ole riittävä.